tänään mulla olisi tarkoituksen kertoa teille vähän Uuden-Seelannin ja Suomen eroista. Ja mä oon listannut tähän muutamia, mitä mulla on itse tullut mieleen, ja toivottavasti tykkäätte. Eli liikennehän täällä on eri puolella kuin Suomessa, eli ollaan väärällä puolella. Se oli aluksi ainakin tosi haastavaa, koska meinasin jäädä autojen alle todella useasti. Kaikki ajaa sellaisilla jäätävän kokoisilla maastoautoilla. Täällä se on se kouluruoka on sitä, että se on sitä epäterveellistä hampurilaista ja pizzaa. Millaista on Uuden-Seelannin tyyli? Minkälaisina haluat perunat? Otatko ranskan perunoita, otatko lohkoperunoita? Vai otatko valmiiksi tehtyä perunamussia, mihin vain lisäät veden? Peruna. Missä sä olet? Se pyörää peruna. Sitten koulu. Sä meet sinne, sä teet siellä tehtäviä. Eli näet ne kaverit ja tuut kotiin ja mitä sulla on sen jälkeen? Ei oo läksyjä. No joo, siitä ei kyllä voi valittaa, kun ei oo läksyjä, mutta ois se ihan ehkä hauskaakin. Ilmasto ja kaikki kasvit ja yleensäkin tää, miltä tää näyttää tällaisia. Näyttää kutakuinkin tältä. Mitä Suomessa mun takapihalla on? Onko siellä? Kyllä ei oo kyllä tollasia, että kyllähän sieltä niitä miljoonia koivuja löytyy. Täällä ei sada niin useasti kuin Suomessa. Yes! Ruisleipää. Täällähän tumma leipä on sitä vaaleita leipää, mikä on tummaa leipää. Talvella oli pakkasta ehkä max -3. No, laskettelumahdollisuudet on ainakin täällä sellaiset niinku näin paljon eroa mitä Suomessa. Se miinus Uudesta-Seelannista. Netti. Rajattu netti. Etkö sä saa jos ostettua puhelimeen rajatonta nettiä? Eli kaikille tiedoksi, tätä ei turhan vakavasti kuvattu tätä videoa. Ja kaikesta huolimatta mulla on tosi hauskaa täällä. Ja ainut miinus, mikä oikeesti on, niin on se netti. Mut se ei mua haittaa, koska se on vaan netti ja täällä on niin paljon kaikkea muuta tekemistä. Ja yksi netti, se on vaan netti, kukaan ei tarvii sitä. Tarvii sitä, oikeesti mäkin tarviin sitä, mut se on vaan netti. Koittakaa. Ja mä haluan vielä sanoa erikoisterveiset yhdelle kaverille, hassulle tytölle hei! Ja jos teillä on jotain hyviä ideoita, niin laittakaa ne tohon alas. Eli tästä tällaisia pieniä juttuja, mitä mulla tuli mieleen. Ja toivottavasti tykkäätte. Jos tykkäsitte, niin peukut ylös ja laittakaa sitä kommenttia alas. Sitä on hauska lukea. Ja jos et ole vielä tilannut, niin tilatkaa mun kanava siitä napista. Ja nähdään seuraavassa videossa.